No, mitkä fiilikset? Mitenkä menee? Täällä ollaan, vaikka hauskaa olikin. Ykkösellä lähetti yks meidän ohitelle. Kakkosella ei tuli ketään. En tiedä, mistä se on sitten merkkiä. Löytyykö sitä laulua vai ei? Mutta momenttinsa kullakin oli kyllä, täytyy sanoa. Joo. Mä sanon yhden kertaa piehän kiinni. Piehän kiinni. Tuntuu vähän sille, ei varma mistä löytää. Jaha. Tämä oli ihan hirveä. Ei ole mahdollista. No, yksi lähti 2 minuuttia. Kärkeen. Kärkeen. Kolmanneksi viimeisenä. Kakkosella. Kakkosella minuutti 10 kärkeen. Vittu ne vetää kovaa. Mitä oli? Siellä on tuo panssarin takimainen kiinnitysruuvi todennäköisesti auki. Ah, no ei se ole paha. Sieltäkö lisää kamppi? Tänne tultiin kaupoille nyt. No niin. Tää Suvisen Motorsportti, tämmönen kauppaporukka. Naiskuljettaja tuo. Kyllä, kyllä. No joo. Pitäisköhän se lamppu kuitenkin laittaa? Tulee joku tunnin viive tossa, niin sitten meillä menee 4 minuuttia. Niin. Saahan sen laittaa, jos haittaa ja kokeillaan. Kyllä niin hiljainen, että sillä kuulee, että se on käynnissä. Tulee vielä vaan puhelin korvalla. No niin, pieni tarkistus, että auto on suurin piirtein kunnossa. Eipä siinä oikein mitään ihmeempää ollut, että pohjavanssari oli päässyt. Sieltä toinen pultti tosta pelkään puolelta vähän löysääntymään, mutta muuten kaikki ok. Laitettiin lisävalo tuohon ja ei muuta kuin homma jatkuu. 5, 4, 2. Thank you.
No niin. Hyvin meni ja nelonenkin nähtiin. Kyllä, maaliin asti. En tiedä kyllä sijoituksia. Yksi liippi tuli aika karveen. Nelosella päästiin filmillekin. Sillä ei pitänyt olla mitään, kyllä sä yksi mutka löytyy. Kyllä se mikä yksi se löytyy. Niin. Kyllä, kyllä. Vaatteko sitä renkaat vai mennäänkö noilla? Vaihdetaan joutuvaa kyllä. Joo. No niin, ralli rupeaa olemaan ajettuna ja aloitetaan kotimatka.